Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään me katsotaan tämmöstä NS-jalkapallon mysteeriä parin vuoden takaa, eli tää tulee olemaan mun mielestä aika mielenkiintoinen video aika monessakin mielessä. Eli tänään me puhutaan tavallaan vähän ikävästä tapahtumasta, mikä tapahtui tossa vuonna, tai sanotaanko näin, että kaudella 2011-kaudella 2012. Me esitellään teille kaksi pelaajaa pikaisesti ja niiden NS-keskinäinen riita. Ennen kuin mennään itse videon pariin, niin mä toivon, että te voisitte, jos ette ole tilannekanavaa, niin nyt on sen aika, koska joka päivä tulossa uutta jalkapallomateriaalia, ja jos semmonen kiinnostaa, niin tää on se oikea kanava. Kannattaa laittaa se tilaus. Nyt mä esittelen teille nopeasti kaksi pelaajaa pikaisesti, sit mä esittelen vähän kautta 2011-2012 silleen pikaisesti sekin, ja sit mä esittelen teille näiden kahden pelaajan riidan. Jos te muistatte tämän tapahtuman, niin mä haluan jo nyt kysellä ehkä vähän, että tai ehkä mä kysyn vasta videon lopuksi, että minkälainen tää teidän mielestä oli. Mä muistan tän aika kirkkaasti, koska olin silloin, mitä mä olin, jotain 11-12-vuotias ja 11. Ja olinko 10 itse asiassa. Niin oli kyllä ikävä tapahtuma ja tää on jättänyt ikävän vesileiman tällaiseen pelaajaan kuin Luis Suareziin, eli tällä hetkellä 33-vuotiaaseen uruguaalaistähteen. Tosiaan pelaa tällä hetkellä Barsassa, on pelannut muun muassa myös Ajaxissa ja Liverpoolissa, ja nimenomaan tää tapahtuma sijoittuu aikaan, jolloin tämä Suarez pelas Liverpoolin kärkihyökkäjänä. No tää toinen osapuoli tästä riidasta on Patrice Evra, eli 39-vuotias ranskalainen, muistaakseni vasen laitapuolustaja. Kyllä, mä olin tonne pieneen vihkoon merkannut sen, että nimenomaan vasen laitapuolustaja. En sitä muistanut, oliks vai vasen vai oikein, mutta vasen laitapuolustaja. Ja tosiaan on jo lopettanut uransa ja pelasi silloin siis Manchester Unitedissa, kun tämä tapahtuma tämä ikävä sattuma tapahtui. Eli siis kaudella 2011-2012. Mä käyn, niin kuin sanottu, pikaisesti muutaman pointin tosta kaudesta ja sen jälkeen hypätään tohon ikävään asiaan. Eli kaudella 2011-2012 Chelsea voitti sensaatiomaisesti mestariliigan, eka lontoolaisseura ikinä, joka voitti mestariliigan. Itse asiassa sen jälkeenkään ei ole itse asiassa mikään lontoolaisseura voittanut sitä. Ja kaato muun muassa välierissä Barcelona, moni varmaan muistaa Torresin viimeisten sekuntien kautta minuuttien maalin, kun se juoksi Valdesin ohi ja pisti pallon tyhjiin. Toi on semmoinen ikävä muisto tälleen Barsvanille, mutta olihan se täys, Chelsea yllätti kaikki. Se oli Valioliigassa viides, mutta voitti mestariliigan voittain Bayern Münchenin lopulta finaalissa rangaistuspotkuilla. No, kaudella 2011-2012 Valioliigan vei Manchester City. Kyllä vaan siinäkin dramaattiset, viimeisten hetken maalit, eli Agüeron pommitus, muistaakseni Queen's Park Rangersia vastaan vei lopulta voiton Manchester Citylle. Ja kaudella 2011-2012 toinen ikävä sattuma Barsalle oli se, että toi oli viimeinen kausi, kun Pep Guardiola oli Barsan peräsimessä. No, mitä muuta kaudella 2011-2012 tapahtui? No mäpä kerron. Kaikki ei tätä välttämättä muista. Eli mikäs päivä se nyt sitten oli? 15. lokakuuta vuonna 2011 Liverpool ja Manchester United kohtasivat tosiaan Valioliigassa, eli siis Liverpoolin kotipeli. Anfieldille tuli Manchester United vierailemaan. Peli päättyi 1-1, eli kohtuu tiukka, ja niin kuin Liverpoolilla ja Manchester Unitedillakin on aina ollut semmoista pientä skismaa tässä, että molemmat tavallaan Englannin huippuseuria, joten totta kai siinä on aina semmoista, molemmat haluaa olla se paras. No, sitten Patrice Evra, eli Manchester Unitedin tompelin kapteeni, kertoi Canal Plusan haastattelussa pelin jälkeen, että tämä uruguaalainen Luis Suarez olisi ilmeisesti antanut jotain rasistisia kommentteja Evraa kohtaan. Ja tästä nousi saman tien heti kauhea kohu.
tätä ruvettiin tutkiin tätä asiaa, että onko näin, että onko Suores todellakin tuon peli. Tai ne Efra sanoi, että ilmeisesti pelin aikana useaan otteeseen Suores olisi tavallaan vähän niin kuin kiusannut Efran ihovärin takia ja kertonut kaikkia juttuja. Tavallaan koittanut päästä Efran pään sisälle ja ärsyttää sitä. Me ei vieläkään ihan täysin tarkkaan tiedetä, onko tämä totta, koska me ei voida oikein niin kuin... Me ei voida semmoista tietää. Efra on aina ollut sitä mieltä, että näin se on, mutta tota... Vaikea sanoa. Ilmeisesti kävi ilmi, että Suores olisi sanonut, mä en sitä sanaa sano. Te näette varmasti tiedätte, minkä NL alkavan sanan Suores olisi sanonut, mutta tähänkin Suoresilla oli puolustus. Ilmeisesti Uruguayssa tämä sana tarkoittaa ihan puhtaasti tervehdystä, mikä on myöskin täysin fakta. Joten Suoresilla oli niinku tavallaan, tää on, kukaan ei voi täysin tietää mitä Suores tarkoitti, mutta todennäköisesti Suores nimenomaan tarkoitti tätä siinä rasistisessa merkityksessä, koska se sanoi sen nimenomaan Patrice Evralle. Ja jos se oli ilmeisesti useaan otteeseen pelin aikana jotain yrittänyt, sehän tarkoittaa sitä, että se on vaan yrittänyt saada Evran suuttumaan, jotta Evra tekisi jotain tyhmää ja saisi punaisen kortin. Tää varmaan on ollut se Suoresin tavallaan se, mitä se on tässä hakenut. No, tätä sitten tutkittiin ja ilmeisesti sitten 20. joulukuuta samaa vuotta Suores sai 8 matsin bännin, eli ei saanut pelata 8 matsiin. Miksi mä näytin 5? Näin. Ja 40,000 punnan sakko, NS-sakko, joutui maksaa sitten 40,000 puntaa. Liverpool joukkueena oli koko ajan Suoresin tukena siinä mielessä, että Suores ei olisi tehnyt mitään väärää. Me ei tätä koskaan saada välttämättä tietää, mitä Suores lopulta teki. No, sitten 11. helmikuuta vuonna 2012, eli 2012 vuoden aika siinä alkupuolella oli NS toinen osaottelu. Valioliigaa, tai ei nyt niin kuin toinen osaottelu, mutta toinen kohtaaminen Manchester Unitedin ja Liverpoolin välillä. Ja tämä oli tosiaan Manchesterin kotipeli, Old Traffordilla pelattiin. Ja heti kättelyssä, eli siinä kun pelaajat kättelee toisiaan, niin Suores oli ilmeisesti niin turhautunut näistä Evran kommenteista jo aikaisemmin. Suores oli siis sanonut Facebook- ja Twitter-tileillään, että hän ei ole tehnyt mitään. Suores oli niinku suuttunut näistä Evran kommenteista, että hän ei ole sanonut mitään väärää. Ja tämä näkyy näissä kättelyissä. Suores nimittäin ei kätellyt Patrice Evraa, vaan se meni suoraan Patrice Evran ohi ja kätteli De Geaa, joka oli seuraavana. Eli se ei niinku, jos tässä on Evra... Suores menee niinku tälleen, ja sit Efra suuttu tästä, Efra meinas niinku riuhtaista Suoresin käden ja sillä, että come on. No, Manchester Unitedin puolelta toppari Rio Ferdinand kosti tavallaan Efran puolesta, eikä kätellyt Suoresia. Se vaan niinku kylmästi pisti käden alas, kun Suores oli sen kohdalla. Ei siinä mitään, että olihan tää niinku hölmöä Suoresilta, vaikka olisi ollut kuinka suuttunut näistä Evran kommenteista, niin hölmöä olisi ehdottomasti pitänyt kätellä. No itse peli sitten eteni niin, että Manchester United johti toiselle puolelle tultaessa 2-0 ja Suores sitten toisen puolen lopussa, eli ylipäätänsä pelin lopussa kavensi 2-1, mutta tää ei riittänyt. Manchester United vei ton ottelun 2-1 ja nyt tuli tavallaan Patrice Evran NS-kosto. Eli se tuuletteli sitä oikein kuin jotain maailman mestaruutta, ja se tuuletteli sitä nimenomaan sillä, että se koko ajan tuuletteli siinä Suoresin nenän edessä, että se meni koko ajan siitä Suoresin edestä, ja sillä ei... No hyvä juttu on tässä se, että Suores ei reagoinut mitenkään, että se ei ruvennut vaikka haastaa riitaa, vaan se vaan käveli ihan puhtaasti ohi. Ja tuomarikin puuttui tähän peliin niin kuin pelin jälkeen sillä, että hei Evra, nyt me ymmärretään, että sä haluat NS-kostaa, mutta nyt... Evra ei tästä mun mielestä saanut mitään sakkoa tai bänniä tästä, koska olihan tääkin vähän sellainen kyseenalainen, mutta toisaalta, jos Suores todella on jotain rasistisia kommentteja Evraa kohtaan antanut, niin siinä mielessä mä ymmärrän tämän Evrankin tuuletteluun ja tavallaan siinä mielessä tämä on täysin oikeutettua. Mutta kysymys kuuluukin, että kertoiko Suores ikinä näitä rasistisia kommentteja, koska me ei voida sitä ikinä tietää. Ilmeisesti Jalkapalloliitto Englannissa oli sitä mieltä, että kertoo. Siksi ne antoikin sille 8 matsin bänni ja 40,000 punnan sakon. No meistä voidaan varmasti tietää, Suores oli tästä erittäin turhautunut ja suuttunut, että hän ei ole mitään sanonut. Ja tääkin, että tää tervehdyssana, NL alkava sana on urukoeksi myöskin niinku... tervehdys, niin se on, sekin on erittäin ristiriitaista, että mitä Suores lopulta tarkoitti. Todennäköistä on se, että Suores olisi vähän ilmeisesti jotain rasistista Evraa kohtaan vihjaillut. Mut niinku, päästäänkö tästä päätelmään, että onko niinku Luis Suores rasisti? Me ei sitä voida oikein tietää, koska Suores ei ole ketään muuta
kohtaan käyttäytynyt näin. Ei mistään väestöryhmästä, ei ketään muuta. Ja Suoresin vaimo on itse sanonut, että Suores on yksi kilteimpiä ihmisiä. Mutta Suores on myös purru 3 ihmistä jalkapallokentällä, joten Suoresilla välillä vaan niin kuin napsahtaa ihan täysin. Ja me ei oikein ikinä saada tietää, että mikä ihme tässä on. Että onko se vaan, että sillä napsahtaa yhtäkkiä ja sit sieltä suusta voi tulla ihan mitä vaan. Sieltä voi tulla jotain sanoja tai sit hampaat käy toisen niinku ihoon kiinni. Me ei niinku tiedä, Suoresissa on jotain tavallaan, jotain täällä pään sisällä on semmoista, mikä tekee tämmöstä ihan hölmyjä juttuja. No, Evra tavallaan voitti tän siinä mielessä, niinku tän kamppailu, että suurin osa nimenomaan usko Evraa. Ja kun mä tiedän Suoresin tulisen luonteen, niin Suores voi tehdä tämmöstä hölmöä, joten siinä mielessä mäkin oon ehkä Evran puolella, vaikka Suores pelaa Barsassa ja mä pidän Suoresista pelaajana. Mut jos se tekee tällaisia, niin ihmisenä niin kentällä se tekee välillä todella tyhmiä juttuja, ja tää on yksi niistä, jos se todella näin on tehnyt. Nyt mä haluankin kuulla teidän mielipiteet tästä, että onko niinku Suores rasisti, antoiko Suores näitä rasistisia kommentteja. Me ei saada ikinä tietää sitä varmasti, mut siksi mä haluankin kuulla teidän omat mielipiteet. Nyt tää video olisi tässä. Mä toivon, että tykkäsitte. Oli vähän erilaista, mutta tällaista on ehkä tulossa lisää, jos haluatte. Pitäkää hauska päivä. Pysykää terveinä. Nyt se on mun puolestaan. Moi.